Ja mikä on sun lempiruoka? Lempiruoka? Joo. No ehkä jotkut pastat, joku kasvislasagne on ehkä yksi aika suosikki ja sitten laskiaispullat. Joo. Mikä on sun lempiväri? No mun lempiväri on keltainen. Mikä on kiinnostavaa vihreissä? No monikin asia on musta kiinnostavaa vihreissä, mutta ehkä se syy, miksi mä oon mukana just vihreiden toiminnassa ja vihreässä puolueessa, niin on se, että mä ajattelen, että tää meidän maapallo ja ympäristö pitäisi säilyttää elinkelpoisena myöskin kaikille tuleville ihmisille. Sitten, että me voitaisiin ihmiset olla tasa-arvoisesti ja kaikista pidettäisiin huolta. Ja sitten toisaalta, että kaikki saisi ikään kuin kasvaa ja elää just sellaisina kuin ne on, että olisi vapaus olla oma itsensä jokaisella. Nämä on tavallaan niitä syitä, miksi mä oon lähtenyt mukaan politiikkaan ja just vihreisiin.